No niin, Härmän toppari Aleksi Topinoja. Ensimmäinen peli pitkän tauon jälkeen takana. Miltä se meno Kaurialan kentällä tuntui? Kyllähän se hyvältä tuntui. Kyllä futis on aina kivaa pelata ja pitkästä aikaa varsinkin, kun sai vähän pallotatsia ja noin. Olihan se tosi kiva. Tulevana perjantaina on sitten edessä paikallisottelu, jossa sullakin on paljon vanhoja pelikavereita vastassa. Minkälaiset odotukset on? Voittoa tietysti lähdetään hakemaan, mutta kiva päästä pelaamaan vanhoja pelikavereita vastaan. Tehdä pieniä jekkuja ehkä siellä kentällä sitten. Ne jääkööt sinne sitten vielä. No, Kauriala ei vielä missään priimakunnossa ollut. Kuinka paljon uskot sen vaikuttavan perjantain peliin? No totta kai se vaikuttaa pelaamiseen vähän, mutta se on molemmille sama ja niillä mennään. Että lähdetään omaa peliäänkin pelaamaan ja sitä kautta rakentamaan. Ei se periaatteessa muuta meidän tyyliä, että miten me nyt lähdetään lataudutaan siihen peliin ja näin. Mutta Mites pelaajan näkökulmasta, kun siellä on kuitenkin tuttuja kavereita vastassa, niin tuleeko siellä yllätyksiä kentällä? Pystyykö ne jollain tavalla yllättämään siellä? en mä usko. Kyllä mä aika hyvin olen lukenut niiden pelikirjan nyt. Että en mä näe, että niillä mitään yllätyksiä se pystyy olemaan. Selvä homma. Mites vielä loppuun terveiset katsojille? Miksi tulla perjantaina Kaurialaan? Kattoon kun Härmä voittaa ja seuraamaan viihdyttävää jalkapalloa. Kiitos. Kiitos.